vaan jymyä. Siis mitä nää on? Oletko sä ite tehnyt nää? Vaan. Mä sain mun yhdeltä kaverilta, joka on kova leipomaan. Onko nämä samat pullat, mitkä on silloin Haukilan päällä? Joo. No mulla pakastimessa pönttö. Samana päivänä leivottu, samana päivänä pakastettu. Ja tänään mä tapaan ne mun Haukilahden kaverit taas. En aio viedä noita pullia tulia, mitä se yksi on tehnyt. Vaan mä lähden nyt Tapiolasta ostaa kukkia.